No niin, nyt ollaan saavuttu mielenkiintoiseen paikkaan. Aurinko paistaa ja oikein kesäinen meininki. Ja kuka sinä oikein olet ja missä oikein ollaan? No me on Pussinsa Ville ja me ollaan täällä Särkiselällä Kaunisniemi Rock Park Cafe Campingin piassa. Okei, eli siellä on nyt uusi omistaja, yrittäjä. Kyllä. Tässä kahvilaa pyörität ja niin tuleva kesäkausi alkamassa. Mitkäs oikein on tunnelmat ja odotukset nyt? No hyvät ja odottavat, että kunhan vaan noin lomat alkaa tuossa ihmisillä, niin eikö me tästä ihan saada hommat rokkaamaan. No niin, mitäs täällä oikein löytyy? Täällä on siis tämä pääkahvila, tämän näköinen Kaunisniemen kahvila, Särkiselän leirintäalue. Täällä ilmeisesti on ihan majoitusta ja... Joo, meillä on tuolla on camping-alueet, siellä on karavaanaripaikkoja, pieniä mökkejä, okay. Telttapaikkoja. Että sinne kyllä mahtuu jengiä majoittumaan, jos haluavat. Ja ei ole mitään kallista puuhaa, että ei halvalla pääsee majoittumaan. Kyllä, että se on 15 euroa yön. No niin. Vaunulla ja 30 kahden hengen mökki yö ja 40 neljä hengen. No niin, kyllä vain. Siihen rahaa alueen kaikki fasiliteetit käytössä. Joo, kyllä. Tänne ilmeisesti tulossa vielä uudistuksia ja muutoksia tässä kesän varrella. Joo. Tähän alueelle. Rakennetaan esiintymislava. Sellainen 54 metri korkeutta maasta, että saadaan tämä koko etupiha käyttöön ja anniskelualueeksi. Joo. Siinä tulee sitten bändit esiintymään. Okei, eli käy ihan porukkaa täällä sitten bändien. Bändit käy myös täällä sitten. Kyllä, kyllä. Joo. Meillä on melkein joka viikonlopulle on lyöty joku. No on, onhan noita sitten. Kyllä. Mitäs muuta itse kahvila-aluetta? Haluatko vähän esitellä lähemmin paikkoja? Joo. Jos käydään tsekkaamassa ihan nopeasti, että minkälainen... Minkälainen alue? Tosiaan Outokummussa sijaitsee tämä Outokummun ihan tässä, ihan vieressä. 5 kilsaako tästä on keskustaa? Joo, 5 kilsaa. Joo, okei. Astutaan peremmälle. Tässä on tämä meidän ravintolasali. Tälle ollaan nyt kevään aikana tehty vähän remonttia ja koetettu saada tää tälleen vähän kotosemmaksi. Kesämökkimeininki, että on niin. Lainattua ja... haalittua kalustetta, ettei olla lähettykään tekemään tästä mitään niinku uutta. Eli kierrätyshenkeä. Kyllä, kyllä. No niin, se on oikea asenne, kyllä. Että se niinku, kaikki on vähän niinku haalittu jostain, että lamput on noista meidän mökeistä otettu ja sinne hoidettiin uudet valot ja pelit ja joo. Näin poispäin. Ja no on. Meidän ylpeys tää baaritiski. Keskustasta kierrätyspöytä tämäkin. Okei. Yhden baarin remontista jäi ylimääräiseksi, niin sain sitten halvalla. Joo. Sitten. Täältä saapi kahvia, pullaa, kahvia, entäs A-oikeudet? Kahvia, pullaa, viinaa. No niin, kaikki pelit ja vehkeet löytyy. Kyllä, että... kyllä. Ja sitten me tehdään myös niinku ruoka-annoksia ja kesää kohti, niin meillä vaan lista laajenee. Ja... Okei, joo. Tarkoitus olisi sitten myös tehdä tuota lounashommaa kanssa kesällä, että olisi keittolounasta ja salattia. Ja päivässä aikaa tarjolla. Että... Joo. Voi jatkaa huoletta päivää rannalla sitten. Mm, kyllä, kyllä. Sitten tietysti tämä takaterassi. Terassin puoli. Minkäs näköinen? Tännekin rakennetaan vielä yksi esiintymislava. Okei, joo. Sitten tulee niinku, periaatteessa niinku tää pää tästä terassista. Niin tulee niinku lava-alueeksi. Joo. Niin mahtuu monenlaista. Kyllä, saadaan sitten pienempiäkin bändejä. Ja maisemat on kohillaan. Kyllä. Järvi on suoraan siinä vieressä. Jep. Että semmoista. Tämmösiä täällä Outokummussa kannattaa tulla poikkeamaan täällä. Täällä tuota ihan Outokummun läheisyydessä. On majoitusta ja kahvilatoimintaa ja muuta. Ja kahvia ja pullaa ja paljon muuta.